Ajattelin nyt kokeilla yhtä sosta temppua. Jota voisi sanoa jopa katoamistempuksi. Nyt siis ollaan hyppyrimäen harjalla sen korkeamman ja keskellä ei mitään ja koti on jossain tuo kaukana Hornan tuutissa. Heti muuten putos kuvatajus, kun lopetin liikkumisen. Se mitä. Katsotaas miten. Täytyy varoa, ettei putoa tästä. Nyt sitten. Kun se nyt hotspottais tota toista viinapulloa tossa, mikä on. Miksei se sitä viinapulloa nyt siitä saa käsiinsä? Tyyppi on niin sekaisin kuin olla ja voi. Kuvataajuus vähän nousi, kun tää muuttui tää näkymä tämmöseksi. Varsin piristävä huppeli oli. Kokeillaan toisenlaista temppua. Ja otetaan tosta. Voi vittujen kevää! Kelleen tässä ja viinapullon pullo tuossa. Nytte. Tää on niin harmillista. Viinapullo minulla niinku pitäis olla, mutta tää... Tää menee ihan niinku jalat vispas. Vispas niinku ihan... Jossain tanssissa konsana, paitsi että on kännissä eikä tää tanssi. Noniin, juos se toinen, niin päästään täältä lähtemään. Katsotaan mistä herää tää. Sillulillulle. Nyt taitaa mennä vintti pimeässä tajukankaalle. Katoamistemppu tulee. Mistä herätä? Oho! Miten minä? Vittu, mikä olo! Sitäpä. Mä heräsin omasta autotallistani täältä. Näin. Arvatkaa muuten mitä. Taisin keksiä juuri kätevän keinon, miten päästä kotosalle, jos on se reppumori ja sitten ei ole mitään ajoneuvoa ja on keskellä ei mitään, niin ottaa siihen reppumoriin pari viinapulloa vähintään ja ryppää ne molemmat putkeen tyhjiksi, niin on suuri todennäköisyys, että herää oman talonsa liepeltä. Se ulkopuolelta tosi, mutta kuitenkin. Tää olikin tosi hyvä keino palata takaisin kotosalle ja... Nytten tälle iski se kaamee kankkune. Toi olikin aika hyvä. Hyvä niinku semmonen... Tuli mieleen tää idea siitä, kun pelin logiikan tuntien tässä olisi tämmönenkin ehkä mahdollista. Saan nyt nähdä mitä väki tästä videosta tykkää.